Terve, mä oon Ilmari Huttu-Hiltunen, media-alan opettajana TAMKissa. Moi, mä oon Hiitimilla ja mä oon TAMKin kätilötyön opettaja. Me halutaan Vanuva-hankkeeseen mukaan kaikki noin 20-vuotiaat ja nuoremmat pirkanmaalaiset vanhemmat. Vanuva tulee sanoista vahvistuva nuori vanhemmuus. Ja meidän tavoitteena onkin tukea nuoria vanhempia nimenomaan vanhemmuudessa. Vanuva-hankkeessa tehdään 360 videoita. Videoiden käsikirjoitukset ideoidaan yhdessä teidän kanssa. Näyttelijänä meillä on äiti ja lapsi. Videota katsellaan täällä TAMKin Sote Virtual Labin sylinteritilassa, jossa video näkyy joka puolella. Tämän lisäksi sisältöjä katsellaan myös virtuaalilaseilla. Näiden hienojen tilojen lisäksi me järjestetään myös vertaisryhmiä, missä sun on mahdollista tulla tapaamaan samassa elämäntilanteessa olevia muita vanhempia. Ja vielä mainostuksena myös lastenhoito järjestyy, jos tarvetta on, eli tänne on tosi helppo tulla. Me halutaankin mukaan kaikki noin 20-vuotiaat ja nuoremmat pirkanmaalaiset vanhemmat. Lisätietoja ja ilmoittautumisohjeet löydät ruudussa näkyvästä linkistä ja videon tiedoissa olevasta osoitteesta.